ensin tulee mieleen sana kiireinen. 2 työssäkäyvää aikuista ja 3 pientä lasta, jonkun verran harrastuksia ja kuitenkin mielellään halutaan syödä hyvin ja yhdessä aina kun mahdollista. Eli aikamoista palapeliä. Myönteisesti. Se on nyt jo 2 vuotta ollut meidän arkeen joka toinen viikko ja auttaa meitä säästämään aikaa ja vaivaa ja syömään paremmin kuin mitä me muuten. No ehkä Henkki kohtaa ajan säästäminen on tosi ihanaa, että saa tehdä lasten kanssa juttuja sen sijaan, että käy kaupoissa. Mutta myös sitä, että monipuolista hyvää, terveellistä ruokaa nopeasti, helposti tehtynä. Ja myös lähiruokaa usein. No mun pienet lapset on nyt siinä iässä, että ne on vähän, joku heistä sanoo aina kaikille yök, mutta kyllä ne iloisesti syö ja tykkää kun kassit tulee, ne ottaa niitä vastaan. Joskus mä teen sit versioita, että jos mä koen, että mä jätän jotain pois lasten annoksesta, niin joskus teen niin.